Koruliike Lasihelmi ry on 3 nuoren verkonopiskelijan perustama yritys Seinäjoelta. Yrityksemme liikeidään itse tehdyt käsityöt, kuten käsikorut, avaimenperät, villasukat, neulotut pehmot ja niin edelleen. Näitä tuotteita myymme messuilla, Facebookissa, oman kolmen kaupassa ja tuttavillemme. Tuotteiden hinnat ovat noin 3–10 € ja ne ovat hinta- ja laatusuhteessa toisiinsa, joten ne ovat edullisia. Asiakkaita ovat kaikenikäiset ihmiset, jotka haluavat ostaa itse tehtyjä tuotteitamme itselle tai lahjaksi ystävälle. Asiakkaamme sijaitsevat Seinäjoen alueella ja lähiseuduilla. Tässä on yksi yrityksemme tuotteista. Tämä on itse tehty neulottu pöllö, joka maksaa vain 5 €, joten edullista on. Tässä on toinen yrityksemme tuote, joka on itse virkattu kännykkäpussi, jonka mahtuu myös vähän isompikin puhelin ja tämä maksaa vain 4 €. Tässä on itse tehtyjä käsitöitä, kuten käsikoruja, korviksia, kännykkäkoruja. Näiden tuotteiden hinnat alkavat 3 € ja ovat noin 5 €. Tässä on yrityksemme yhteystiedot, Facebook-osoite, missä sijaitsemme, vähän tietoja yrityksestämme ja yrityksemme sähköpostiosoite. Toivomme, että sinä löysit jotain kiinnostavaa tuotetta ja haluaisit mahdollisesti jopa tilata. Sinulla on myös mahdollisuus, että jos et löytänyt meiltä sopivaa tuotetta, mutta sinulla on idea, minkälaisen haluat, niin voimme toteuttaa sen sinulle pientä maksua vastaan.